Varsinaissuomalainen design ottaa inspiraatiota myöskin ekologisuudesta ja ympäristöystävällisyydestä ja kierrättää uusien ideoiden kautta vanhasta jo romukoppaan päätyneestä tavarasta uusia sisustuselementtejä. Näin ainakin on salolaisen tekstiilisepällä Minna Ihanmäellä ja hänen Trash IDs -tuotemerkillään. Eli käytetään kierrätettyjä materiaaleja, roskaa, semmoista ihmisille turhaa hyödynnetään, valmistetaan niistä uusia tuotteita, vähän muokataan. Esimerkiksi mummolla vanhat räsymatot, niistä voi valmistaa näitä räsymattotyynyjä sohvalle tai jättilattiatyynyjä ja koiranpedeiksi niitä on tehty. Sitten syntyi tämmöinen saunasarja, eli brittiarmeijan, tsekkiarmeijan, ties minkä armeijan vanhoista pyyhkeistä. Osa niistä on käyttämättömiä, ne ei ole ehtinyt edes kaupan hyllylle. Niistä sitten luonut tämmöisen sarjan saunahatusta pesukintaaseen ja kylpymattoa. Siinä mielessä, jos puhutaan suomalaista designista, niin sullakin tulee tämä kylpykulttuuri, saunakulttuuri hyvin esille. Ihan ehdottomasti, että mä oon kova saunomaan, että nämä tuotteet on hyvä olla kivan näköisiä ja tehdä just sarjaa, että saa kaiken sopimaan yhteen. Niin se, mitä olen suomalaista design-maailmaa seurannut, niin juuri tämä ekologisuus ja ympäristöystävällisyys on noussut tässä ihan viime aikoina ja arvo on arvaamattomaan. Joo, ja kyllä, ja onneksi, että Suomessa ollaan hyvin kartalla tämän suhteen. Entä miten muuten lähtisit vaikkapa kuvailemaan varsinaissuomalaista designia tai käsityötä? Tai onko siinä jotain sellaista, mitä ei vaikkapa Helsingin päädystä löydy? Kyllä me ollaan ehkä himpan verran parempia. Entä mistä nämä ideat sitten tulee? Tässä on muun muassa niin kuin kirjan kansiin piilotettu vanha VHS-kotelo, mitä voi pitää tällaisena salalokerona. Niin. Joo, sitä yritin aikaisemmin väsätä niin kuin kirjan kansista lokeroa. Ja sitten vahingossa sattui silmään, että nehän on samankokoiset. Et sattuma auttaa mua pitkälti sitten näissä asioissa. Et aina se ei ole niin järjestelmällistä tuotesuunnittelua, niin kuin sanotaan, mutta pitkän kehityksen tulos sekin on.